No hoi, kylläpä se on ollut lämmin päivä, en voi muuta sanoa. Siinä on sitten kaiku nyt tullut ja siitä sitten kalavideossa enemmän. Vähän jahvoa otin tuosta. Jahvoa tuosta hurraati. Hyvä on päivä ollut. Toiselta mukava päivä, mutta toiselta semmonen haikkee. Haikkee olo on, kun viime yönä Pamela koiralla sitten kunto romahti ja sillä kaasuntui mahaa. Mikä taittaa Tanskan dogeilla vissi olla yllinen vaiva. Sehän on vaimon koira, että enhän minä Tanskan dogeista sinällään rodun tien niin kuin sitä rodusta, mutta onhan minäkin sen kanssa sinne 3 vuotta jo melkein Pamelan kanssa asunut kanssa saman katon alla, niin kuitenkin jotta sitä Tanskan dogeistakin tien, niin se mahaa kaasuntui ja sillä kun on sitten sydänviat ja keuhkoon keritty sitä vettä, niin se oli sitten Pamela. Oli eläinlääkäri tuli sitten illalla tai yöllä, puolen yön aikaan tuli eläinlääkäri tänne ja Pamela sai sitten viimeisen piikin ja lähti paremmille maille. Mutta semmoista se on. Pamelahan on 9,5 vuotia, sitten kyllähän se pitkä ja hyvä elämän kerkesi elleen. Että vanha koira ja vielä kerkis kevättä nähdä tässä ja alakokessa ja mutta ei siinä mitään, semmoista se on. Nyt on ennen turpoja tahvo jäljellä, että Ruuno lähti silloin sinne uuteen kotiin ja Pamelalta lähti nyt lenkkarit jalasta, niin siinäpä sitä sitten ollut. Ja on se kyllä kovat tuskat sillä oli, kun se maha kaasuntui. Niin mennään kuin ilmapallo, niin sitä ei sitten ennen kuin se on niin kova tuskissa se koira, niin ei sitä olisi kannattanut ruveta edes mitenkään sitä koettua ennen hoettu. Että kaikki muut taapit pieleen, niin kyllä se on parempi piästä nyt sitten leppäilemään. Mutta ei, katsiin. Semmosta se tämä elämä on ja välillä on välillä se ottaa ja välillä se antaa, mutta se on vain jatkettava ja parustettava eteenpäin ja lähtee tästä pikkuhiljaa pihaa. Onhan tässä päivä tullut rymyttyä, vähän on paikkoja kierrellyt, testailu, hauki on kudulla. Minä kävin tuossa Salahaukassa semmossa, missä yleensä haakke on käynyt, niin niin nehän on siellä kuule polskivat pitkin nurmikoita kuule ja piäät näkyy kuikki siltä. Minä sanon, että jatkakaa pojat, jatkakaa, minä palaan myöhemmin. Tässä on vielä ootella ehkä viikko, en tiedä kaavaka, mutta nyt on keli lämpi ja sitä 13,9 astetta. Viimeis kun katsottiin, niin oli 5,5 astetta V-lämpö, niin nyt on kaikuluottanut, että 13,9. Eli aika nopeasti on ruvennut nyt kyllä lämpiämmän. Että ei siinä kaavan mene, kun se on tuo. Haaki alkaa ottamaan. Ja se on ihan päivästä kiinni, milloin se rysähtelö alkaa niin sanotut haukipeijaiset. Ja. Sitten tosiaan niin otetaan throwback sitten vähän niinku taaksepäin, lähdetään se kala sitä skitter popperilla pinturilla ja erilaisilla pinturilla tullaan vetämään kanssa tänään kaatena, että sitähän tehtiin silloin alkuaikana, niin otetaan se kuvio on taas mukka se pinturikalastus. Se on ihan hauskaa puuhaa. Koetetaan monipuolisesti kalastaa vaikka mitä ja vaikka millä ja näin nikkästi.
kaikkea muuta paitsi vetouistelua, kun siitä minä en tykkää, en sitten pätkän värittu, niin en minä semmosia sitten ruppea tuota. Semmosia ruppea tuota, niin sitä harrastelemaan. Mutta ei tässä mitään näihin kuvia. Lopetellaan näihin kuvia, näihin tunnelmiin sillä, mutta vene oli tuluva alla, mutta ei ole ennen kuin on tuluva laskenut. Mutta lopetellaan näihin kuvia, tunnelmiin ja palataan ensi videossa asiaan.